Me huudellaan täältä. Noni. Hyviä joukkokohtia. Niin, moro. Ainakin viistyy. Niin, täällähän kuvataan siis Trash-videofilmiä, Videocop osa 3, Terminator Commando. Ja tässä on siis... Mitä Terminator Commando? Eiku... Ohjaajamme tietää, mitä täällä tehdään. Eikö me kuvatakaan enää Terminator... Bring me the blood of the werewolf. Noniin, siellähän valmistellaan joukkokohtausta, kuten kuvasta hyvinkin näkyy. Noniin, Sami, mei joukko. Kyllä, kyllä. Niin. Don't be a stranger. Tarkoitus. Se on kova tiimi kyllä. Hirveä määrä väkeä kyllä. Perkele. Tämä on ehkä suuri joukkokohtaus, mitä me on koskaan tehty. No. Okei. Oletteko valmiina? Tässä me ei tarvita ääntä ollenkaan. Eihän se mikki ole tuo. Ei, se on täällä. No niin. Ei, Ville, se on varjo. Duck. Duck and cover. Kun sit tän puun varjo. Tässä on ison puun varjo. Vittu, sä mua määrät. No niin, kuvaa nyt. Okei. Ja... Action! Tästä riippuu koko luostarimme tulevaisuus. Pedon on kuoltava! Malautsi. No Simo, sä oot nyt ekaa kertaa vähän Trash-video-hommissa. Miltäs ne oikein maistuu? Kyllähän tää maistuu, että en oo muista, koska muumio olisi ollut mun sisällä näin kauan. Mm. Niitä toki on aikaisemmin ollut varmasti näitä hetkiä, mutta ei näin pitkään. Ei, tämä on ihana. Joo. Hyvä, nyt näyttää. Nyt näyttää siisti. Moi. Joo. No niin. Koska siinä. Sitten vaan. Sit vaan niin kuin sisäänpäin. Joo. Siis mun suuhun laittaa jotain. Joo, hei joo, suuhu. Heti kun se tulee ulos, se puristaa, niin sit alat sylkeä. Joo. Täällä on suuveri, missä on suuveri. Ei se varmaan sen pidemmän. Älä pistä sitä, se voi olla hieman epähygienis. Pistä tuosta uudesta pullosta. Meinaan, se on ollut vaikka, se on varmaan viime kuvauksista ollut tuo. Se ei varmaan hirveesti enää vertaa. Onko se siis mehua? Se on mehua. Musta edukka me. Tää on tää virallinen moka, että pistetään tosi aikaisin toi suuveri ja sitten... Hei muuten, niin tiiäksä... Varsinkin kun ohjaa tää kuva. Niin. Joo, hei, kokeillaan tää shotti. Meni syyteen tai saveen. Mä pistän kuule äänen tästä. Ääni käy. Pieni hetki. Okei, and action. Vähän meni. No niin. Mille se näytti? Hyvä, kiitos.